Hyvää iltaa, hyvät katsojat, hyvää iltaa, hyvät ystävät täällä Tampereen teatterin katsomossa. Tämä kuudes Tenava-tähti pyörähti käyntiin tällä mukavalla Jori Sivosen tunnuslaululla, tunnussävelellä. Ja on tämä kisa vähän sentään uudistunut näiden kuuden vuoden aikana. Me ollaan täällä aivan elävän yleisön edessä heti alkukilpailusta lähtien. Ja alkukisaan, siihen kasettikisaan saapui lähes 700 kasettia ja suuri raati kuunteli ne ja setvi sitten tänne TV-kilpailuun 40 laulajaa, jotka laulavat kahdeksassa alkuerässä, viisi kussakin. Ja tuomaristo on sitten valmiina osoittamaan välieriin yhteensä 20 laulajaa. Eli jokaisesta alkuerästä lähtee vähintään kaksi laulajaa ja sitten vielä neljä laulajaa, jotka tuomaristo voi nimetä sinne välieriin heti alkuerän kuultuaan tai sitten kuultuaan nämä kaikki alkuerät ja tehtyä semmoisen yhteisen kokoamisjohtopäätöksen. Eipä muuta kuin kisa käyntiin. Hyvät ystävät, ensimmäisen alkuerän kilpailijat. Olkaapa hyvä! Jenni, Ulla, Niina, Robert. Näin he menivät sinne lähtökuoppiin ja on meillä muutakin uutta. Aivan alkueristä lähtien on mukana Maija Salon viime vuosien finaalista tuttu mainio kuoro. Jibi! Onnea teillekin matkaan, raskaita työpäiviä, mutta innolla sitä tehdään. Ja tuomariston puhetta, hyvät ystävät, johtaa edelleenkin kapellimestari Jaakko Salo. Hänen vieressään pedagogi ja mainio muusikko Maija Salo, ei sukua. Ja sitten hänen vieressään tämän Tenava-tähtikisan taiteellinen johtaja, kapellimestari Jari Puhakka. Ja neljäntenä tuomarina henkilö, joka vastaa siitä, että MTV:ssä oikea musiikki soi oikeassa paikassa. Hänen takanaan ovat nuotit, nauhat ja hän tietää niistä kaiken. Meri Hietalaurikainen. Tervetuloa. Ja sitten kilpailija numero yksi Pia Kallioinen tulee. Hetkinen, Hollolasta. Tervetuloa. Eikö se Hollolasta ole? Joo. Minkä ikäinen se on? Teet on kuule ennenkin ollut Hollolasta täällä taiteilijoita. Mikä sen saa aikaan? No, ehkä kun me ollaan niin musikaalisia kanssa. Ketäs sieltä on ollut Hollolasta aikaan? No, Lintamäki. Onko tänä vuonna muita kuin sinä muuta? No, Simi on aina, Simi kanssa. Aha. Ja minkä takia sä lähdit tähän kisaan? No, mulla oli vaan sellainen mieli, että mä halusin päästä siellä kisaan katsomaan, millaista täällä on. No, millaista täällä on? Ihan kiva. Jännitäs yhtään? Ei oikeastaan. No mitäs nyt, jos tapahtuukin niin, että tässä sitten vaan laulat ja sitten putoat, etkä pääsekään jatkoon? No, yritän sitten ensi kerralla. Selvä. Et itse? En tietenkään. Selvä. Kerrostalon kellarissa on. Meillä rockibändi verraton. Me joka ilta aina soitetaan, kunnes pitää mennä nukkumaan. Petri siinä soittaa bassoa, ja Petrin veli Mikko rumpua. Toi naapurissa Minna kitaran, ja minusta ne teki laulajan. Tulkaa,
katon. Voi talkkarinne silloin muistuttaa. Ei nyt sentään pian, näin kovaa meluta saa kellarissakaan vähän. Ja silloin täytyy hieman hiljentää, ettei suutu talkkarimme tää. Hän meitä kyllä hyvin ymmärtää, ja joskus mukanamme viheltää. Kiitoksia, ja tässä me olemme lähtökuopissa jo kilpailija kakkosen kanssa. Jenni Vastola Laitilasta. Kun äsken puhuttiin tuossa Pian kanssa nykyisyydestä, niin miten jos sun kanssa keskustellaan tulevaisuudesta? Onko sulla selvää tulevaisuuden kuvaa? Mikä susta tulee isona? No ei sillä jo kyllä kovin selvä, mutta mä olen aina unelmoinut, että mä olisin laulaja. No kenen laulajan jalanjäljille sä oot lähdössä? Kuka on sun suomalainen suosikki? No, niitä on kyllä aika vaikea sanoa, kun ne kaikki on ihan hyviä, mutta toi Arja Kuriseva on aika hyvä laulaja. Sinä kuitenkin Kaija Koon tapaan esität nyt tämän elämää suuremman kysymyksen. Kuka keksi rakkauden? Ole hyvä. Surujen sillalta näin, tummien aaltojen uivan merelle päin, ne ikäväni sai. Ja lokit kirkuine karaneet on Hitchcockin linnuista kai. Kaipuni nousee siivilleen, kuka keksi rakkauden? Nähdä surujen sillalta sai. Kaupungin katolla tähtiä tuhansittain, yksi lähti ja laskeutui. Se lensi halki taivaan ja radataan harhautui. Sille esitin kysymyksen, kuka keksi rakkauden? Kun puhalsi palkeet rakkauden, tähden lentona kai, luokseni saavuit ja kauniimman teit minun maailmastai. Joku kätkee kysymyksen, kuka keksi rakkauden? Kuka sai aikaan sen? Surujen sillallakin se kulkee, ei se lähde hengiltä millään. Tähtien tomuna se leijailee ja syttyy kuin itsestään. Joku keksi rakkauden. Thank you.
Täältä me tullaan jo skeittilaudan kanssa, Ulla Lindströmin kanssa. Hän on 10-vuotias tyttötaiteilija ja tulee Orimattilasta. Mahtuuko sinun tulevaisuuden suunnitelmiin mitään muuta kuin musiikkia? No urheilu. Miten sä urheilet? Futista ja yleisöllä. Entäs isona ammatti? No laulee tai urheilu. Miten surheilija voi elää? En mä tiedä. Ammattihan se nykyään on. Vaikka skeittilaudalla skeittaja on myöskin sävelmän nimi. Ulla Lindström. Kun oman laudan sain, mä ylpeänä astelin, kun olalla sen hain. Vauhti pysyi hurjana, me silloin luvattiin. Iltasella pikkunaarmut salaa paikattiin. Flipit pian hallitsin ja akidropit tein. Ja kulmakunnan taitajalta mestaruuden vein. Rampilla se ratkaistaan me silloin päätettiin. Se koko jengin päätöksellä mulle annettiin. Mä keitaan läpi maan. Harjoittelen päivittäin ja paremmaksi tuun. Ja kerran kundit kaupungin saa kurkkuun ison luun. Kun freestylemen on paremmuutta, silloin ratkotaan. Niin pokaalit ja lautaset mun kouraan paiskotaan. Mä keitaan läpi maan. Särkänniemi on perheen pienen iso ilo. Tulkaa yhdessä. Har du två paket yoghurt med dig? Börja inte nu igen. Vad är det för mening att plocka blåbär och sälja till Arla? Och sen köpa tillbaka för dyra pengar? Du har väl inte plockat många blåbär i din dag? Nej, men jag har väl hittat ställena åt det. On meillä leipä parha, kes leipä fatseri. Leipä rapea kuorinen, kes leipä fatseri. Leipä herkullinen. Fatserin kestileipä, tästä alkaa nautinto. Meripäivä Siljalla on loman paras päivä. Nyt koko perhe edullisesti Ruotsiin ja Ahvenanmaalle. Grillaa aina laadusta tinkimättä. HK:n Kämpi ja Gabanossi.
Joka miehen ragatsi kesähousu. Uskomattomaan hintaan. Nyt vain 99. Vaatehuoneelta. Satoi tai paistoi. Naantali muumimaailmaan avoina joka päivä 10. kesäkuuta alkaen. Höyrylaiva Ukko-Pekka vie sinut untuvan pehmiästi myös muumimaailmaan. I feel the power of love, so strong, so free, and I know it's waiting just for you and me. Knorraroma, tuo esiin ruuan hyvän maun. Kokeile leivälle uutta Philadelphia tuorejuustoa. Se on maultaan niin pehmeää, hienoa, puhdasta. Kerrassaan vastustamatonta. Philadelphia. Pehmeää ja raikasta, luonnollisesti leivälle. Vaikeille tahroille on olemassa pesujauhe, joka on hellävarainen koko perheelle. Uusi Omo Sensitive. Ilman hajusteita, ilman väriaineita. Yhteistyössä Allergia- ja Astmaliiton kanssa. Kun on lomapäivä edessä, viettäkää se vedessä. Edenistä perhe löytää allasta ja ruokapöytää. Jos ei loma muutu työksi, jääkää Edenin myös yöksi. Joka kodin kalustaa. Säästökaluste, Asko Kylä, Pori. Tervetuloa. Hei! McDonald's esittelee. Ronald McDonald! Ja Niina Nurmi on 9-vuotias taiteilija täällä kotikentällä Tampereella. Miten sä tuota osasit lähteä tähän kisaan mukaan? No kun mä olin viime kerralla kuoron kanssa tuolla finaalissa, niin mä halusin saada sitten vähän niin kuin omaa haasteita, että kai mun on nyt itsekin yritettävä, kun mä kerran kuoronkin kanssa olin. Aivan oikein, sä oot siis tämän kuoron jäsen. No miten sä ajattelet, että nuo sun kollegas tuolla takana nyt ajattelet, kun sä oot solisti? No ainakin ne äsken sanoi koko ajan tsemppiä. Kyllä mä luulen, että ne mua kannustaa. Kyllä, älä katso taaksepäin, mä voin kertoa, ne kannustaa kaikki sua. Aivan mainiota. Ja mikä sun laulun nimi on? Mut kun mä haluun. Ei kun laulun nimi. Mut kun mä haluun. Aivan oi. Mut kun mä haluun, kai mä sen saan. Tahto, tahto, tuoneen paimen. Mut kun mä haluun, kai mä sen saan. Äiti on ainakin luvannut sen. Voi tyttö, kun meil on tiukat ajat, sama kamalama koskee muitakin. On nykypäivänä rahalla rajat, säkin myötä pantava on suitakin. Onhan se tietenkin hirveän väärin, kun et sä saa tuota vempainta. Mut isi kun ei oo mikään miljonääri, huumori on revittävä muualta. Mut kun mä haluun, kai mä sen saan. Tahto, tahto, tuoneen paimen. Mut kun mä haluun, kai mä sen saan. Mummu on ainakin luvannut sen. Mummullakin on tiukalla rahat, kun eläketurvaa leikattiin. Muutenkin ne ajat on pahat, hälle ohi
kiitos. Ja Robert Lindeman, 11 vuotta tässä. Uudessa smokissaan ja kengät mustaa tiikkiä. Sä kerroit, että laulamisen lisäksi sä mielelläsi myös luet. Mikä sun mielikirjasi on? Satumaailma. Sehän on kuule kuin suomalainen tanko. Säilytä se kirja aina mielessä. Hyvät ystävät, Muuttoparvet ja Robert Lindeman. Muuttoparvet taas taivaalla kiitää, ne pohjoisesta etelään liitää. Mikä linnut saa kotoaan poistumaan, miksi jättävät ne tutun maan? Sitä kysymystä pohtimaan aina jää, arvoituksen vie linnut mennessään. Vain parvet mustina taivaalla mä nään. Muuttoparvet lintujen tuhannet taas vaeltaa, muuttoparvet lintujen jää niiltä kovastuttumaan. Muuttoparvet lintujen pitkän matkan perässä, mä niiden kanssa tahtoisin kauas taivaltaan. Kun on syksy ja maassa taas ruskaa, ja kokee sydän kylmästä tuskaa. Miksi kesä ei voi jatkua pidempään? Miksi niin se kaiken mennessään? Sitä kysymystä pohtimaan aina jää, arvoituksen vie linnut mennessään. Vain parvet mustina taivaalla mä nään. Muuttoparvet lintujen tuhannet taas vaeltaa. Muuttoparvet lintujen jää niiltä kauvastuttumaan. Muuttoparvet lintujen pitkän matkan terässä, mä niiden kanssa tahtoisin kauas taivaltaan. Muuttoparvet lintujen tuhannet taas vaeltaa. Muuttoparvet lintujen jää niiltä kauas tuttumaan. Muuttoparvet lintujen pitkän matkan tehdä saa, ja niiden kanssa tahtoisin kauas taivaltaan. Hyvät ystävät, tuomaristo on kokoontunut ja antaa nyt pisteensä. Kilpailija numero 1, Pia Kallioinen. 4x8 on 32 pistettä. Lähtipäs tämä kesä korkealla pisteellä. Ja Jenni Vastola, joka tulkitsi sävelmän Kuka keksi rakkauden. 7, 8, 8, 8, 31 pistettä. Kovasti on tasaista. Kilpailija numero 3, skeittajan laulanut orimattilalainen Ulla Lindström. Oho! 38 pistettä. Olihan kovat pohjat tälle kesälle 95. Mut kun mä haluun nähdä teidän pisteet Niina Nurmelle. 34. Ja nyt on todella jännittävä paikka. Minkälaisethan pisteet tuomaristo antaa Robert Lindemanille, muuttoparven laulajalle? 99, 89, 35 pistettä. Suoraan semifinaaliin lähtevät Ulla Lindström ja Robert Lindeman. Ja hyvät katsojat, me tapaamme.